Ja tämän lajin, anteeksi, edellisen lajin 9 on kirjattu murmia hyödyksiä vielä erässä. Että on saanut toimimaan. Eli eräs numero 5, radalle 1, SV6.3, kuntia Vatsallaan. Eräs 6, radalle 6, SV6.5, käänsee kuntia Vatsallaan kääntymisen jälkeen. Sekä eräs 6, radalle 3, SV6.3, kuntia Vatsallaan. Nämä siis edellisiä tuomaan hykäyksiä. Seuraavaksi vuorossa erä 2, rata 1, Veeti Lehtänen, Joensuun Muikaserra, rata 2, Yli Ikonen, Kevin Muikaserra, rata 3, Kalle Karhunen, Kevin Työväenhuimari, rata 4, Pauli Salonen, Helsingin Huimari, rata 5, Kimmo Viinamäki, Kevin Työväenhuimari, rata 6, Eveli Kalle,